Thank you.
Kompassit kohti maita ja maanosia. Euroopassa on monia ilmasto- ja kasvillisuusvyöhykkeitä napapiirin pohjoispuolen tundrasta lumihuippuisten Alppien vuoristoilmastoon ja etelän lämpimään Välimeren ilmastoon. Välimeren alue onkin suosittu matkailukohde. Euroopan luonto on osin ilmastoerojen vuoksi vaihtelevaa. Erityisesti Pohjois-Euroopassa on säilynyt laajoja metsäalueita, joissa käy kesäisin paljon muuttolintuja. Siellä on myös ympärivuotisia asukkeja. Ranskan pikkukaupungit ovat oivallinen tapa tutustua perinteiseen ranskalaiseen keittiöön. Venetsiassa turistit liikkuvat gondoleilla kaupungin kanavilla, sillä katuja ei Venetsiassa ole. Eri puolilta Eurooppaa löytyy tällaisia historialtaan ja kulttuuriltaan kiehtovia kaupunkeja ja nähtävyyksiä.
Tieteen salat avautuvat. Tieteen salat avautuvat. Kuuma ilmapallo saadaan nousemaan kuumentamalla pallon vaipassa olevaa ilmaa kaasupolttimella vaipan alapään aukosta. Kuuma ilma kohoaa ja saa vaipan pullistumaan. Koska pallossa oleva kuuma ilma on kevyempää kuin ympäröivä viileämpi ilma, pallo nousee lentoon. Kun poltin sammutetaan, pallossa oleva ilma alkaa jäähtyä ja pallo laskeutuu. Matka menneisyyteen alkaa. Massiiviset hiekkakivijärkäleet lienee raahattu rakennuspaikalle reessä tai vierittämällä telojen päällä. Kivet ehkä nostettiin työntämällä ensin niiden tyvi maahan ja hilaamalla ne sitten pystyyn toiseen päähän kiinnitetyn köyden avulla. Kun pystykivet olivat paikoillaan, rakentajat ilmeisesti pengersivät niitä vasten maaluiskan. Sitä pitkin he lienevät kiskoneet telojen ja köysien avulla vaakakiven eli poikkipienan kahden pystykiven päälle. Maapallo tarkastelun kohteena. Mantereet liikkuvat, joskin erittäin hitaasti. 600-200 miljoonaa vuotta sitten kaikki mantereet olivat kiinni toisissaan ja muodostivat jättimäisen alkumantereen, Pangaian. Se hajosi vähitellen nykyisiksi mantereiksi, jotka ajautuivat etäämmälle toisistaan. Mantereet liikkuvat edelleen muutaman millimetrin vuodessa.
Tulivuoren purkaus on henkeä salpaava näky. Maan tulinen sisus puhkeaa silloin pintaan syösten ilmaan sulaa kiviainesta, laavaa. Tähän tulivuoren kraatteriin Havaijissa on syntynyt laavajärvi. Kun laavan pinta nousee kraatterin reunan yli, sula laava valuu rinnettä alas jokimaisina virtoina. Laavan sisään jääneet kaasutaskut avautuvat ja kaasu syttyy laavan polttavassa kuumuudessa. Kun laava jäähtyy, pintaan kovettuu musta kuorikerros. Laavavirran vauhti hidastuu ja lopulta laava kovettuu mustaksi paljaaksi kentäksi. Siihen ilmestyy kuitenkin varsin pian uutta elämää.
Sydney on Australian vanhin ja suurin kaupunki, mutta ei kuitenkaan maan pääkaupunki. Se on kauniin luonnonsataman ympärillä. Sydneystä on kehittynyt kansainvälinen kulttuurikeskus, jossa käy matkailijoita kaikkialta maailmasta. Lämmin ilmasto, aurinkoiset hiekkarannat ja vilkas ilmapiiri ovat tehneet Sydneystä monille portin Australiaan. Luonto kutsuu seuraansa. Ensin lehti kerää raaka-aineita, joita se tarvitsee yhteyttämisessä. Se imee vettä kasvin varresta ja ottaa ilmasta hiilidioksidia. Aurinko paistaa lehdelle. Auringonvalon energia imeytyy lehtivihreään, eli klorofylliin. Lehti käyttää lehtivihreän keräämän energian veden ja hiilidioksidin väliseen kemialliseen reaktioon. Siinä syntyy glukoosi-nimistä sokeria ja vapautuu happea. Glukoosi kulkeutuu lehdestä kasvin muihin osiin, joissa kasvi käyttää sitä ravintonaan. Happi on yhteyttämisen eli fotosynteesin sivutuote. Se vapautuu lehdestä ilmaan. Kulttuurin kirjoa tutkimaan. Tietokonetta hyödynnetään usein myös animaatiotuotannossa.
Tietokone vähentää käsinpiirtämistä verrattuna perinteiseen piirroselokuvien valmistusmenetelmään. Tietokoneanimaatiolla liikkeet saadaan myös näyttämään paljon todellisemmilta kuin pelkkää käsinpiirtämistä käytettäessä. Maapallolla on lähes 6 miljardia asukasta. Väestö jakautuu moniin rotuihin, kulttuureihin ja etnisiin ryhmiin, joten ihmisten kirjo on hyvin moninainen. Eri kulttuureissa on kehittynyt omat käyttäytymissäännöt ja omaksuttu tietyt tavat, joilla näiden sääntöjen noudattamista valvotaan. Liikenteen ja viestinnän kehityksen vuoksi eri kulttuurit ovat lähentyneet toisiaan, joskaan eivät aina sulassa sovussa. Amsterdam, kuten suuri osa Nord-Hollandista, on merenpinnan alapuolella. Maa on suojattu mereltä padoilla ja penkereillä. Amsterdam on Alankomaiden suurin kaupunki ja suosituin matkailukohde. Sen kanavia ja vanhoja taloja
käy katsomassa yli 1,5 miljoonaa turistia vuodessa. Amsterdamin vaiheikas historia ja rikas kulttuuriperintö ilmenevät kaupungin lukuisissa museoissa ja gallerioissa.
Thank you.
Bubble bubble. Bubble bubble. Bubble bubble. Bubble bubble.